monien meistä vanhemmat tai ainakin isovanhemmat ovat eläneet sen tyyppisessä koulujärjestelmässä Suomessa, jossa on ollut aika voimakasta eriarvoisuutta. Se, mistä meillä Suomessa silloin, kun puhutaan kasvatuksen ja koulutuksen saralla eriarvoisuudesta, puhutaan usein saatavuudesta, saavutettavuudesta tai lopputuloksista. Saatavuudella voidaan tarkoittaa esimerkiksi sitä, että mistä saadaan kaikille Lauttasaaren lapsille päiväkotipaikka. Onko Rautavaaralla toisen asteen koulutusta ollenkaan tarjolla, tai onko meillä pääkaupunkiseudulla, missä meillä on suuri ruotsinkielinen väestöjoukko, esimerkiksi ruotsinkielistä opettajan koulutusta. No, tähän viimeiseen voi sanoa, että onneksi nykyisin on. Tämän tyyppisiä kysymyksiä. Saavutettavuuteen liittyen, se on oikeastaan tämä mun mielestä suuri klassinen kysymys kasvatussosiologian kentällä, eli et kenelle erilaiset koulutuksen muodot ovat mahdollisia, kuka niihin pääsee ja miten tausta siihen vaikuttaa. Eli klassinen kysymys niin kuin koulutuksen uusintavasta voimasta ja siitä, miten koulutus tuottaa ja jälleen tuottaa eriarvoisuutta Suomessa ja muualla maailmassa. Ja sitten tämä kolmas on tämä lopputulemien siihen liittyvä eriarvoisuus, mikä nyt ehkä se on siinä julkisessa keskustelussa meillä kaikkein eniten esillä yleensä PISAan liittyen. Eli puhutaan esimerkiksi oppimistuloksista tai korkeakoulujen läpäisyprosenteista ja niin poispäin. Niistä meidän vanhempien ja isovanhempien ajoista on tultu aika pitkälle. Järjestelmätasolla meillä on tehty uudistuksia, joiden tarkoituksena on ollut lisätä tasavertaisuutta, tasa-arvoisuutta tai poistaa eriarvoisuutta, josta nyt varmaan 70-luvulta hyvänä esimerkkinä mainittakoon peruskouluuudistus. Se ei silloinkaan ollut aivan täydellinen tässä mielessä, ja siihen on tehty justeerauksia tässä nyt matkan varrella enemmän ja vähemmän. Yhtenä esimerkkinä tällaisesta voisi sanoa 80-luvun puolivälissä tehty muutos, jossa muodollisesti päätettiin lakkauttaa esimerkiksi tasokurssit, koska todettiin, että tasokurssien alimmissa ryhmissä jostain syystä työväenluokkastaustaiset pojat ovat yliedustettuina, ja havaittiin, että silloin siinä järjestelmässä on jokin tekijä, joka tuottaa tällaisen ilmiön. Toinen tällainen järjestelmätason uudistus, joka nyt aika vahvasti näkyy koulutukseen liittyvässä eriarvoisuustutkimuksessa, on 90-luvulla tehty kouluvalintauudistus, mikä tarkoittaa sitä, että koulut ovat voineet sen jälkeen, perusopetuslain 98 jälkeen, valita osan oppilaistaan, ja perheet ovat voineet vaikuttaa siihen, mihin kouluun omat lapset menevät. No, tässä päästään nyt tähän eri politiikan kenttien risteämiin, ja niin kuin tässä muotoiltiin eri ministeriöiden toimialojen risteämäkohtiin, koska tämä kysymys ei ole ainoastaan koulutuspoliittinen, vaan tämä nivoutuu vahvasti kaupunkisuunnitteluun, liikennesuunnitteluun, kaavoittamiseen ja sosiaalipolitiikan alalle. Ja silloin tämän tyyppisiin niin kuin eriarvoisuuskysymyksiin yhdellä politiikan saralla on hirveän vaikea jotenkin yrittää vastata, vaan nimenomaan se monimuotoisuus ja monimutkaisuus siinä täytyisi jotenkin pystyä huomioimaan. Samanaikaisesti esimerkiksi nyt tämän niin kuin kouluvalintoihin liittyvän keskustelun, missä meillä suomalainen tutkimusnäyttö osoittaa, että tätä mahdollisuutta hyödyntää onnistuneesti erityisesti ylempien keskiluokkien ja yläluokan perheet ja heidän lapsensa. Samanaikaisesti meillä on esimerkiksi kaupunkialueilla aika voimakasta segregaatiokehitystä, ei toki kaikkialla, mutta osassa kaupungeista kyllä. Ja sen jälkeen toki myös tämä niin kuin kaupungin ja pienempien kaupunkien ja maaseudun välinen suhde muuttuu myös aika kiinnostavaksi. Se, mitä se siis tarkoittaa, on se, että me voidaan nähdä kehitystä, jossa, kuten tässä jo mainittiin, koulujen väliset erot esimerkiksi sosioekonomisen rakenteen puolesta tai oppimistulosten osalta, ne voivat kasvaa. Ja jos ne eivät kasva koulujen välillä, ne saattaa kasvaa koulujen sisällä. Se, miten meidän eriarvoisuustutkimus kasvatuksen kentällä ja kasvatussosiologiassa tätä on haarukoinut, on, että me on niin kuin tarkasteltu niitä reittejä, mitä kautta se eriarvostuminen tai eriytyminen siellä koulun sisällä tapahtuu. Sellaisia, mitä me on myös julkiseen keskusteluun tuotu ja poliittiseen päätöksentekoon, ne liittyy esimerkiksi painotetun opetuksen valintaan ja toisaalta pitkien A-kielten valintaan. Tämä on sellainen pikkasen uudempi havainto, mikä meillä on. Ja siinä on just tämä havainto, että tietyt yhteiskuntaluokat käyttävät näitä mahdollisuuksia enemmän kuin toiset, mikä tarkoittaa sitä siellä ihan luokkahuonetasolla. Eli mikäli koulut ryhmittelevät oppilaita näiden tehtyjen valintojen mukaisesti, meillä saattaa olla sosioekonomiselta profiililtaan hyvin erilaisia luokkia täysin saman koulun sisällä. Tämä ei näy koulujen välisinä eroina silloin, kun tarkastellaan kouluaggregaattitasolla. Eli näin ollen ne mikrotason ilmiöt
näkyvät sitten siellä koulun sisällä, mistä tässä nyt peräänkuulutettiin myös, että miten näitä voitaisiin tutkia. No se on hirveän työlästä, se vie aika paljon aikaa, koska sen luokkahuoneen se oikeasti pitää mennä. Mutta tässä päästään siihen so-what-osastoon, että mitä sitten? No ne, mitä siellä niin kuin luokassa tapahtuu, minkälaisissa sosiaalisissa ympäristöissä meidän lapset eri kouluissa ja eri luokilla viettää sen päivänsä ja mitä seurauksia siitä on, niin se on tutkimuksellisesti kiinnostavaa, sen pitäisi mun mielestä olla myös poliittisesti aika kiinnostavaa. Tämä on se klassinen kysymys, minkä mä tämän ketjun jälkeen usein esitän poliitikoille, onko tämä peruskoulun tehtävä? Ja siihen on saanut hyvin monenlaisia vastauksia. Usein palataan keskusteluun siitä tasa-arvosta ja oikeudenmukaisuudesta. Mun näkökulma sitten taas siihen, että mikä on nyt niinku tutkijoiden ja poliitikkojen tehtävä tällä kentällä, niin mä oon ehkä vähän sellainen vanhoillinen ja mietin just tätä niin kuin poliisibriefien tuomista ja muuta. Et mun näkökulmasta meidän tutkijoiden tehtävä on nimenomaan selvittää ja näyttää sitä, mitä siellä todella tapahtuu, mitä siellä koulun arjessa on ja miten myös niin kuin näin meso- ja makrotasolla ne politiikat ja niin kuin niiden ilmentymät myös laajemmilla kuin yksilötasolla, miten ne näyttäytyy. Ja sen jälkeen mun mielestä poliitikkojen, niin kuin kansanvallalla valittujen poliitikkojen tehtävänä on arvioida, että mitä sitten pitäisi tehdä. Mutta sitten se, että miten me saadaan tutkimustietoa niin kuin mielekkäässä muodossa eteenpäin, niin se on varmasti sellainen niin kuin haaste mikä seuraa eri tutkimuksen kentällä kyllä meitä niin kuin tutkijoita. Et ehkä sitten meidän kentältä sellainen, minkä mä haluaisin ja usein tuon esiin, on se, että sanotaan, että mut hei, että suomalainen koulutus on maailman huippua, koska PISAkin sanoo, että meillä menee tosi hyvin. Niin joo, varmaankin tietyillä mittareilla, mutta se ei tarkoita sitä, että myös meidän koulutusjärjestelmässä ei olisi eriarvoisuutta. Sitä on. Kiitoksia, Sonja. Heti täytyy tästä erinomaisesta kouluesimerkistä kysyä, että kun sä oot kuitenkin sitten poliitikkojen kanssa paljon ilmeisesti tekemisissä näistä asioista, niin minkälainen kuva sulle on tullut siitä, että johtaako nämä keskustelut poliitikkojen kanssa joihinkin muutoksiin? Havahdutaanko näihin ongelmiin, mitä te olette nostanut esiin siitä? Siis mä sanoisin, että yleensä nämä, varsinkin jos ne asiat ovat hyvin konkreettisia, niin ne otetaan hyvin vakavasti ja niitä pyritään niin kuin edistämään tavalla tai toisella. Me on esimerkiksi kuntien virkamiesten kanssa tehty aika usein yhteistyötä siinä vaiheessa, kun meillä on ollut tuloksia. Ja silloin on tapahtunut myös sen tyyppisiä muutoksia, joita he ovat sitten halunneet edistää kunnassaan. Mutta sitten se samanaikaisuus siinä, että nämä on myös hyvin vahvasti niin kuin ideologisia kysymyksiä. Joten se, että me osoitetaan, että tässä on tällainen eriarvoisuuden muoto, niin sitten todella on poliittinen kysymys, että halutaanko sille tehdä mitään. Ja silloin tietenkin täytyy sanoa, että tutkimustieto on olemassa. Se, että ei tehdä mitään, on myös poliittista päätöksentekoa.